kello veteli lopulta 11 ja viimein saatiin matkassa, niin ei kun menouksi. Lähdetään kohti sitä Rovarasjärviä tänne syrjävyöhykkeen. Kaksi päivää samassa spotissa oltu, niin se kyllä jo passaa. Eihän tuo, niin kuin olettaa pystykin, niin ei tuo ihan niin kovia satteita satanut, mitä se lupasi. Mutta vielä se saattaa rommauttaa. Puolita, ei kun yhden jälkeen, kun se ennusteet oli, että se alkaisi pouvistua. Kyllä siellä pilvi peitti trakolle. Toivoa on. Lähdetään tosiaan, tässä on tämmönen polku. Lähtee tuonne kohti Rovarasjärveä. Voi tässä joutua ensinnäkin kohtaa ottaa vähän suuntia kompassillakin. Nähdään sitten. On kyllä mukava päästä liikkeelle. Tuossa mennessä käydään vähän aika pitkäksi tuolla samassa leirissä olla kaksi yötä vesisatteessa. Onni oli päivätupa, ei saa pysty kuivaan tavarat. Tuolla sitten jatkossa ei semmosia ookka. Tämmöstä ihan kohtuu hyvää kulkusta mönkkäriurraa. Yhdessä kohtaa piti vähän oikeastaan kiertää yks suotusa. Tuulee ihan aika kovasti, mutta on mukava mennä. Mikä se ajan vettä? Tärkeintä. Ollaan taas taavulla. 4 kilsaa saa vielä sinne järvelle suurin piirtein. On karkeasti arvioitunut. On kyllä heti erilaista täällä vähän syrjimmässä. Tosi mahtavaa näköistä. Tässä kohta saapuu sen syrjävyöhykkeen alueellekin. Kyllä se vaan taivassa alkaa selkeintä. Kuhli. Yes. Onhan nyt varpaan pesuute. Jaa, tässä on vielä ilmanen uusi. Semmonen vesistö. Ja vielä kerran. Se pääs oli virkistävä vesistö yli. Teki kyllä hyvää jalon. Tuosta mönkkärilta erkannuttiin tämmösen niin kaposalle kinttupolulle, että tämän pitäisi johtaa siihen Rovarasjärville. Täällä on kyllä mahtavat maasta. Kova tuuli on. Tai myöten pitäisi vissiin vähän laantua. No niin. Täällä sitä on ollut. Omien näköinen paikka.
On, todellakin. Tarvitaan laittaa leiri pystyyn ja ruokaa tekee. Mulla on viisi ajoin tänään. Kello on varttia vaille 2. Kiretään touhuta tässä, mutta miten. Teltta paikka etsimään ja teltta pystyy. Onpa se tuu. Matala maja taas on pystys. Se on oikein vapaa. Pehmeä kangas maista. Aika hyvin tämä kuivas tämä teltta tänään ammuttiin. Sehän se nyt saa vielä tuulettua. Ruokasyötin. Mä vähän tutkin tätä rantaa tänne. Taas on tätä sinttiä. Niin tätä annetta. Sittenpä pois. Käytiin vähän kalasatossa. 4 pientä taimenta, semmoista ihan tuommoista. Ja sitten yksi iso. Melkein sain sen, mutta sitten kävi näin, että vapannaksi poikki. Tuli niin yllättäen siinä ihan rannassa. Pitää nyt pyörittää korjata jotenkin. Mulla on yksi kikka ehkä olemassa. Mulla on tää puhallusputki. Mä sitä otan pienimmän osan nyt irrotin. Tähän menis tänne vähän niinku tämmöseksi jatkoholokiksi tähän. Noin. Siihen vaan sitkoteippiä. Ei muuta kuin uudestaan. Antti lähti perhon kanssa nyt tuonne järvelle. Niin kyllä ne näkyy taimita olevat. Pitää koittaa saa se mittakala vielä siitä. Päästäis kalaan makkuun. Eihän sitä tiedä, mutta aina voi yrittää. Semmosta tällä kertaa. Päivällisruoka tähän väliin. On tullut takallaan, että pitäisi olla tonnikallaan sitten. Kaksi oli kiinni tuossa yhdessä rantaan. Yksi pääsi irti. Kyllä se järvessä taimita näyttää. Vähän ehkä pintoakin nyt tuolla. Tää vielä joku heitto kokkelee. Onko siellä tullut jokin mihin? Niin, laitapa nukkumaan. Kello on 12. Mukava päivä ollut täällä Ruonakselle. Tuvisteltu ja kalasteltu ja sen semmoista.
kylmä yö tulossa. Nyt näyttää plus 4. Selkeni tuo taivas aivan täys. Saa ne onneko pakkas. Mulla vaatetta päälle ja kömpiä mennä tonne makkupussiin. Jatketaanpa aamulla porinoita. Kas huumetta. Komia aamura varasjärvelle. Aurinko paistaa, selkiä taivas. Olipa tosissaan kylmä yö. Tyy laittaa jo yöllä tuota untuvaa takkiakin päälle. Paleilee niin kauheasti. Kyllä se on aika lähellä nollaa käynyt. Käden mä justiinsa kahvit. Sä vähän herreleillä. Lähtis käymään vielä tuossa järvellä. Muutama heito heittämässä. Ennen aamupalloa. Tästä se taas uusi seikkailupäivä lähtee käyntiin. Sehän on jo perjantai, että reissu lähenee pikkuhiljaa loppua. No 2 yötä vielä täällä ollaan. Äkkiä se tämä aika kuluu. Vaikka tuntuu toisaalta, että täällä on tullut oltua jo ikuisuus täällä. On kyllä ollut kaikin puolin kyllä mahtava resu. Mutta mennäpä loppuun asti. Kaffet juotuni. Häppikä vähän sen suhteen. Heittää vähän uusinta. Näyttää sen kyllä, että on hieno päivä tulos. Tosi hyvä. Ei oo kyllä nytten syönnillä. Sä heitellyt tätä rantaa aika pitkälti, niin ei tässä oo. Nyt ei syö kyllä yhtä. Eilen oli hyvin tilanteita kyllä. Äsken kohdalla, että joku kymmenkunta tilannetta oli. 6 sai ylös, mutta ne oli tosissaankin semmosia parikymmentä senttisiä vähän päällä. Pari isompaa kävi kiinni. Se isomman munasen tuossa rantakaislikossa meni vapaa poikki. Ei ollut haavia. Pääsi irti. Siinä olisi ollut aika lailla mittakala. Taimen se oli sekin. Iso pääsi veessä irti. No, olipahan nyt jotain kumminkin. Taiminta näkyy tässä olevat. Se vaan pitää olla oikea hetki. Kirkas lippa oli mieluisi. Uistin tässä. Joo, mutta ei tänä aamuna jo kovin kauan tässä kalastelle. Tästä aamupalan laittoja. Meillä on semmonen plääni, että en tästä sitten lähteä ja 7 koittaa kreata sinne ravaraskönkälle laiturille. Meillä tulee venekyyti siihen. Aina välillä venneelläkin. Ajattelin, että palataan vähän matkaa jokin ja takaisin päin sitten lähemmäs Aaltua pikkuhiljaa. Jäähän varmaan Sotkajärvellä pois. Mä oon venekuskille passaan. Siinä oli myös laituri. Oltais siinä sitten yökin. Meillä olisi tarkoitus se joenkielinenkin vielä käydä tälle ressuun. Se on hauska päästä venneen kyytiin.
Jees. Näillä ei vielä eteenpäin. Aamupalalle. Tänä aamuna syökin tämmönen puuro. Tactical Food Packin Oatmeal and Apples. Vastaa semmoinen. Ei tuu tiskiä tälle aamua. On se ollut kylmä yö, kaveri sanoi, että 4 aikaa yöllä on ollut pakkasella tälle telttakuuros. Ihme, kun tuo vähän palelikin. Tuli sitten tämän kesän ensimmäinen pakkas yötä. Mutta nyt on lämmin. Aurinko paistaa. Tarvitsen vähän tää vaatetta. Aamupalat naamariin ja kamat kasaan ja lähdetään taas taipaleen. Se olisi lähellä hetki. Reputtuu selänsä jo. Kello jo 11. Taas meni tämä aamu vähän pitkäksi. Mutta ei meillä todennäköisesti kirjattu. Lähdetäänpä matkaan. Hei hei, herra Varsjärvi. Tänne täytyy kyllä joskus palata. Upeja paikka. Nyt lähdetään tonne enemmän sivistyksen pariin tuonne. Kohti Ravaras kengästä. Tai sinne laiturille. Ja autiotuvalle. Ottelen venekyyti. Neljän kilometrin tauko nyt. Meillä on varmaan se 6 kilsaa vielä ehkä jäljellä. Aika sukkelasti tämä on taittunut tämä matka. Se on kyllä hulppi ja taukopaikka. Hienot maasemat. Hyvä polo kuin tämäkin. Tämä on vähän eri reittiä mitä eli. Tämä polo kuin palla oli Ravarasjoen myötäisesti tuonne Ravarasniemelle. Tämä on alue on siinä. Ja siinä olikin sitten tauko, ruokatauko. Siitä jatketaan sitten sinne kynkäälle asti. Tai sinne autiotuvalle. Tullaan takaisin kultareitille. Ravarasniemi. Tässä lounastauko. Sitten olisi vielä 3 kilsaa. Siinä suurin piirtein tuonne Ravarasjärvelle. Niin sille toiselle Ravarasjärvelle. Niin, missä autellaan se venekyyti sitten? Mahtava keli on ollut tänään kyllä, että tosi lämmin on tässä puolipilvistä aurinkopaasta. Ruokataakko. Matka jatkuu. 3 kilsaa huikonen nyt. Päästään siihen. Ottelee sitä venekyytiä. Siinä on ehkä hetki aikaa vielä kalastaakin. Luvattu vielä voimansa. Ei ole enää pitkä pätkä sinne Ravarasjärvelle.
Tämä mieleen vähän semmonen asia, että täällä on kaksi Ravadasjärveä tässä alueella. Tuo mikä se on Lemmenjoen varrella ja sitten tuolla erämaa-alueella on Ravadasjärvi. Jos ajattelin, että mä oon koko ajan puhunut Ravadasjärvistä, niin me oltiin siellä toisella yö. Ollaan me toiselle menossa. No, en tiedä miksi ne on silloin nimetty nuo paikat. Vielä kulkee jalka hyvin, vaikka 5 päivää menty. Maltillisia päivämatkoja ja kunnon palautuminen, kyllähän sitä jaksa. Tällä hetkellä yhtään rakkuakaan ei ole tullut jalkoon. Pikkusen alkaa tuntua ja kevyemmältä reppukin. Täytyyhän se ollakin, kun on 6,5 kilo ruokakassista syöty 5 päivää. Ei alkaa tuntumaan. Toinen kaasupatruna on melkein tyhjä. Mitähän sitä muuta on keventynyt. Ihan vähän talsi. No niin, mulla on tässä tällä toisella Ravadasjärvellä. Odotellaan sitä venekyytiä. Tässä onkin nyt sitten aikaa. Meillä on melkein 3 tuntia aikaa, ennen kuin se vene tulee. No, otetaan tässä nyt rauhallisesti ja ihmetellään. Täällä on muutamia muutakin pissiin oottelemassa sitä. Niin se vene poltti meidät tuohon Sotkajärvelle. Tai tähän Sotkajärvelle. Siinä on nyt leiri pystyssä. Tässä on tuo laavupaikka tuolla. Tässä me poikettiin tullessakin silloin. Ollaan tässä yö ja huomenna sitten se joenkielisen huiputus. Nyt tarvitaan ikävä ottaa ruoantekkona, että on melkoinen nälääkin. Tää vaikka hakaistua iltaan ja panna pehkua ja sitten. Suomena on kumminkin se huiputushommat, niin katsotaan aikanaan päästä lähtee sitten liikkeelle. Ei sen enää isompia tarvitse maha antaa, niin vähän toi väsyttääkin. Tässä vielä ilta kaakaa tänne nukkumaan menoa. Lähdetään levähtelemaan, että jaksetaan huomenna sitten joenkielisen kootus. No, huomenta. 6. aamu. Pikkusen rypsii vettä. Just kattoo säätietoja vähän, niin meidän pitäisi kauaa tulla tästä sen loppupäivän polttaa. Kyllä on nyt 7. Harvasti. Heräsin tuossa tuon sotteen rapina, mutta ei ole läskään niin kylmä yö nyt tullut. Mittari näyttää susta. Mä syyttä 6 vastetta tuonne näyttää nyt. Jep. Aamu kaffettia tässä. Tämä on viimeinen
kunnon seikkailupäivän käynti. Huomenna onkin sitten kotimatka edessä. Vielä yksi yö ollaan maastossa. Vedetään reissu loppuun asti. Jos aamupala hommia ja laitetaan porukkaan leirit ja pakkaan kamat kasaan ja otetaan tästä hyvin säätään liikkeelle. Kello on nyt 8, niin kyllä me varmaan tässä tunnisissa ehkä lähdetään. Aamupurut tähän väliin. No niin, lähtevä matkaa. Kello on 10. Pidetään hyvin saa jollain vaan tuo reittikin ruki. Se on edessä semmonen 2,5 kilsan nousu nyt sitten. Löysät pois heti aamusta. Raskas on nousu. Tuosta kilometri tultu ylös. Suurin piirtein. Vielä olisi 2 edellä. Tosi kiviikkonen juurikkonen palo, kun on tullut. Hiasta mennyt. Pikku puhallustauko tässä. Kova on nousu. Tosi jyrkkä tuo rinne. Täältä rupeaa jo maisemat avautumaan. Nää on mukavasti. Siinä näkyy Lemmenjoki tuolla. On komea näköistä. Mutta vielä on huipulle matkaa. Puuthan on jo väheneet. Lähdetään tää tunturimaasto. Ei oo enää pitkästi huipulla. Muutama 100 metriä. Mutta nousu myös. Ollaan täällä hulppia maassa. Vähän niinku semmonen reissun grande finale. Mieli kattoo vaan maisemia, mutta kun kävelee, niin pitää kattoo kyllä jalakoihin koko ajan. Näitä on vahinkoja.
luukulla alla. Olihan tänne melko kapua mennä. Kyllä se kannattaa. Näitä maisemia voisi ihastella vaikka koko päivän tänä. Aika kylyä. Näytän tästä pikkuhiljaa laskeutuu alaspäin ja sitten kohti sitä juurakkoa jäämät. Usein niin kuin semmoinen se oli sinne lounalle. Ollaan laskeutettu tunturista alas. Mennään tuohon juurakkojen latvalla tulipaikalle. Launoin tekko. Tästä tullettaisiin ihan kohta. No niin, lounas aika. Onnikalan uudelihmaamari. Ruokotaako ohi ja matka jatkuu. Meillä on semmonen rapia vitonen vielä käveltämään tälle päivälle. Suurin piirtein. Mennään ensi yöksi tuohon, joka on myös meidän viimeinen yö, niin Muurahaislammelle. Se oltiin se eka yö. Siitä joku 800 metriä sitten autolla, niin se meidän reissu päättyy siihen sitten. Kaikki loppuu aikana. Tää reitti menee siihen B-paikalle. Siitä sitten koukataan sinne Muurahaislammelle, mutta vaellus alkaa olla lopulla. Pieni tauko tässä välissä taas. Ei jos enää varmaan kuin alta 2 kilometrin tuonne B-paikalle, missä meillä on auto. Laakkaa olla reissu lopussa. On kyllä aivan mahtava reissu. 6 päivää nyt tässä vaellettu ja on kyllä ollut upea mesta. Kyllä tänne jää niin paljon nähtävää, että kyllä tänne pitää palata vielä uudestaan. Ehdottomasti. Katsotaanpa ensi kesänä. Suuntautuu reissu tänne päin. Varsinkin tuo syrjävyöhykä jäi mieleen kaikista parhaiten. Hienoa polkua joka puolella. Siitä ei käy kieltäminen. Joo. Mutta minäpä kiittelen tässä vaiheessa jo, kun olet katsonut videon tänne asti. Ja pistä ihmisen kanava tilaukseen, jos olet tilannut vielä. Ja ei siinä mitään. Jos tulee jotakin kysymyksiä, niin pistäkää ihmisen kommenttia. Mä vastailen kyllä kaikkiin. Hieno oli reissu. Me muutettiinkin vähän suunnitelma. Otettiin tosta sitten tommonen kämppä ensi yhdeksi. Kun saavuttiin tuohon B-paikalle. Siinä olikin auto sitten meillä ja otettiin perheena näitä päkäämään tuolla Nurkunlahdessa. Niin otettiin sitten tommonen pikkumökki ensi yhdeksi.
Turhaan me sinne lähdetään sinne Muraslammelle, kun se ei nyt vaikuta mihinkään. Saa pahannukkaa jonkunlaisen mökisen sitten. Siellä on meillä kohta sauna oottelemassa tuolla rannassa. Ja pari ryöstöhintaista kaljaa ostettiin. Rentouduttaa nyt tämä ilta. Ei tarvitse enää telttaan kömpiä. Sepä oli tämä reissu tässä nyt sitten. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja pistäähän ihmisen kanavatilaukseen. Kiitos kun olit videolla mukana, niin se on morjens.